No niin, nyt tulee vähän erilaisempaa videota taas vaihteeksi. Tulee tuosta yläkertaremontista videoa. Tullaan näyttää teille kuinka mäntä vaihdetaan ja myös tuosta kytkinremontista. Vaihdetaan masselevit ja jouset ja ilmataan kytkin. Tehdään niistä semmonen niin sanottu tutoriaali teille. Eikö aloita seuraavaksi siitä, että aletaan pyörää purkaa. Me oltiin valmiiksi jätetty jähdet järjestelmästä, kun pyörä oltiin runko maalattu ja kone oltiin laitettu kiinni, niin ei laitettu jähreitä takas, kun tiedettiin, että tää yläkertaremontti on tulossa edessä. Joten jos teillä on jährit järjestelmässä, niin parhaan tapa valuttaa ne on tämä jährivalutusproppa. Se on 10 millinen, mistä kanssa laittaa kuparipritta sinne takas. Kuitenkin siitä kannattaa valuttaa jähdytinnästen järjestelmää. Nyt otetaan seuraavaksi pytty irti. Sieltä voi vähän valua jähriä, jos on ollut jähriä siellä järjestelmässä. Ei kannata pelkästään, jos sitä pikkusen tippuu tonne kampikammioon, niin se kuitenkin palaa heti ensimmäisessä käynnistyksessä kaikki pois sieltä. Sitten sylinterin pitäisi nostaa nyt pois, ellei se on leikannut. No niin, nyt kun on pytty otettu irti, niin aletaan repiä vanhaa mäntää pois sieltä, eli otetaan sokat irti. Tässä suosittelemme laittaa jonkinlaisen rätin tonne kangen ympärille, ettei vaan sokka tipaha sinne kampikammioon. Se on siellä sitten ikuisesti jumissa, et saa konetta avaamaan. Tässä on helppo oikein kautta päärumparilla koittaa lähteä noita availemaan. Tässä on selkeästi jotain tapahtunut. Se tuntee jotenkin sormella tosi huonosti, mutta Täälläkin on vähän. no, pytyssäkin kuulemma jälkiä. Minäpä katson miltä pytty näyttää. Siinä näkyy selkeästi jälki, mutta ei kuulemma tunnu. Oikein. Ihan pikkusen kynnellä. Muuten se näyttää ihan priimalta. Kiinni. Ruuveri on pasaraa. Niin, kyllä se tästä lähtee vielä. Sitten pitää tarkistaa, onko kangessa väljystä ollenkaan. Sivuttaisväljystä saa olla, mutta ei yhtään pystysuuntaista. Ei kyllä ole yhtään. Mä en tunne sivuttaa jo vähän se, mutta Anna sä mulle katsot, niin se täällä lenki. ei se liiku mun mielestä yhtään. Paljon ajettaa. Tää kanki on 200 tuntia. Nyt kun aletaan mäntä asentaa takas kiinni, niin kannattaa vaihtaa se neulanlaakeri, mikä menee sinne männän tapille. Ja tietenkin männän mukana uusi tappikin kiinni ja uudet sokat. En suosittele käyttää vanhoja sokkeja tai vanhoja neulanlaakereita tai tappeja. Kaikki vaan uutta. Yleensä männän mukana tuleekin tappia sokat ainakin. Neulanlaakeri saatat ehkä joutua ostaa uudestaan. Aloitetaan neulanlaakeri ja tapin voitelemisella 2 öljyllä. Sitten sokat laitetaan viimeisenä, paitsi ensimmäisen sokan voi laittaa jo valmiiksi mäntään, jos haluaa. Aina vähän.
No nyt se ei ole tossa tarina suora sätkä. Pidä kankea. Nyt se meni. Se on siellä vaiheessa. Sokka. Nyt aletaan laittaa toista männäsokkaa kiinni. Tässä kannattaa ainakin peittää toi kanki jollain rätillä ja sitten kaiken maailman jäähäriportit ja kaikki. Jos se lentääkin, niin se ei ainakaan lennä koneen sisään, koska kokemuksella voin sanoa, se on tapahtunut mun tutuille. Männäsokka saatiin pitkän taistelun jälkeen kiinni. Tässä kannattaa ehkä pitää se mielessä, että ei laita männänreunaan vielä öljyä tai männän seinämään ja pitää sen sokankin siinä öljystä kaukana ja ettei sormet kiupo öljyä, koska se just hankaloittaa tätä, kun meillä oli se ongelma, että meillä oli näin vähän öljyssä, niin sen kanssa sai tapella pitempään, mutta saatiin. Noista pienistä naarmuista ei kannata välittää, koska ne on niin pieniä, ne ei tule vaikuttaa. Oletaan kasannut tuota yläkertaa pikkuhiljaa, niin saadaan pyöräajoakin. Nyt on kytkin remontoitu ja pakoakku putsattu ja kasattu. Sitten enää vaan pytty kiinni, niin se on kova ajo. Sitten enää pytty kiinni. Vähän sen verran öljyä, niin sehän leikkaa. Tossa on semmoset tapit. No männänrenkaat pitää laittaa silleen, että se on noitte, tai tuo tappi näkyy. Kun se männänrenka puristuu, niin tuo tappi menee siihen männänrenkaan väliin. Noin ylempi on. Yksi alempikin vielä. Meni. Sun menee kytkelät, kun on täältä. Nosta ihan pikkusen. Tiivistä. Niin tosiaan, se tiivisti kannattaa muistaa se, nimittäin äsken unohtui. Ei. No niin, nyt kun on pytty kiinni, tai on paikallaan ja tiiviste välissä, niin kannattaa muuten katsoa täältä pytyn oikealta puolelta tää pakoako kansi pois ja sieltä katsoo, että se hevosen kenkä menee paikoilleen. Se on vähän vaikea näyttää videolla. Nyt pitäisi ottaa tuo pakoako kansi irti, mutta me ei nyt sitä jakseta tehdä. Niin. Se on niin silleen, se vaan pitää painaa siihen. Otasakin nää mutterit tosta näin. Sitten aletaan laittaa pyttyolomuttereita momenttiin, niin se on 30 newtonmetriä. Aluksi voidaan laittaa vähän pienemmälle. Ja ristiin tietenkin. No niin, nyt aletaan laittaa jäähärät ekotoriin. Kaikki muut on jo laitettu, putki ja letkut, kaikki. No. Nyt näkee, onko tämä vesitiivis systeemi. Tän jälkeen se on first starttio. Nehän toimii tämä koko paskalaitos. Ei varmasti. Ainakaan vielä. Niin, enemmän vaan. No niin, aletaan nyt tätä kytkintä remontoimaan. Niin otetaan koppa irti, laitetaan massalevit ja laitetaan uudet kytkinjohdat sinne. Tehdään siitä teille pientä klippiä ja sitten sen jälkeen aletaan ilmaamaan kytkin nesteellä, niin saadaan kytkinkin pilittämään. Näytetään teille vaihdaltaan miten tehdään kytkin remontti. Niin tekin sitten osaatte kotona päin hoitaa sen. Aletaan koppaa rypiä irti, niin kannattaa kun läkää öljyt valuttaa pois. Taas laittaa pyörää ihan kyljelleen. Silloin ne öljyt ei tule tuosta lohkoreunasta yli, mutta aletaan ottaa koppaa irti. Pitää tavoittaa.
Se on ehjä. Sitten aletaan repiä painelevyä irti, että siinä on 5 tuommoista 8 millistä bolttia. Niin ne voi olla aluksi vähän tiukahkolla, niin kannattaa antaa räikällä 1 isku siihen tai pari iskua, niin sitten saat ne irti. Niin, anna. Tyylillä. Pitää samalla männästä kiinni, niin se ei hakkaudessa jos lähtee yhtäkkiä pyörimään tuonne. Soida. Sitten otetaan vaan jouset kokonaan irti. Noin. No, sitten vaan painelevy saattaa olla vähän jumista, niin kannattaa olla ruuvarilla koettamaan. Sulla se lähtee helposti. No niin. Oi vittu, se on liukas. No, siinä painelevy, sekin vaan laatikkoon. Työnnä vaan tappi kokonaan sisään. Niin sieltä. Sitten vaan kun levyt irti. Lähteekö tästä? Niin se puolet. Heti kun sanoo, niin tarvitsee toimimaan. Noin. Siellä Ei siinä kaikki näyttää hyvältä. Ei siinä ole kun vaan putsat välilevyä ja painelevyä ja noi kultit. Ja sitten ehkä vähän putsat sisäkruunulta ja taustalevy, niin se on mintti. No niin, nyt on välilevyt putsattu ja painelevy putsattu. Sitten aletaan laittaa levyjä, niin massalevyt kannattaa kyllä liottaa minimissään puoli tuntia öljyssä, mutta sitä pitempään sitä parempi se on vaan. Se on, järjestys menee sille, että menee massalevy ekana ja massalevy vikana. Se on vuorontelle. Sitten vaikka asentaa. Siitä ensimmäinen massalevy ja... saatana kun sotkee. Siis hitsi. Vaan. Sitten välilevy. Näillä ei ole mitään väliä, miten nää tänne laittaa. Ei, niillä ei ole mitään väliä kummin päin ne menee, mutta punainen menee vaan oikeassa järjestyksessä. Nyt on levyt laitettu. Menee oikeaan järjestykseen. Sitten aletaan laittaa painelevyä kiinni. No. Noin. Sitten vaan jouset ja puutat. Inoa. Sitten pidetään taas männästä kiinni rätillä ja vedetään pienellä teholla aluksi. Sitten mietitään, vedetäänkö enempää. No tää menee rihti. Sitten se on enää koppa kiinni ja tiivisten väliin. Niin siinä on itse kytkin remontoitu. Sen jälkeen pitää mennä kytkimään ilmaukseen. Tää pitää taitella tehdä. Okei. Se on. Näillä kytkinkovan puutteilla kannattaa olla varovainen kun kiristää, kun ne korkkaa todella helposti. Niin ettei vedä ylikireelle. Nää kannattaa kyllä tehdä käsihoitoa. Nyt on koppa laitettu kiinni ja kiristetty. Sitten se on enää öljyt takas koneeseen ja kytkintä ilmaamaan. Tää laittaa ne nesteet siihen ruiskuun ja sitten työntämään. Jotkut miettii mitä öljyä me käytetään, niin me käytetään Tepoilin Fluid E, tää on tää automaattivahteistoöljy, niin tää on Dexron 3, niin se pitäisi käydä. Ja omasta mielestä se on parempaa kuin tuo jarruneste, mutta onhan se tietenkin halvempaa kuin Makuran se Floodi ja tietenkään ei varmaan ehkä niin priimasta, mutta omalla pyörällä on toiminut hyvin ja kavereitten, niin ollaan käytetty tätä aina. Hoidetaan se täältä nipan kautta, eli työnnetään se kytkinneste sinne työsylinteriin. Tai puristimeen, en muista miksi näitä kutsutaan enää, mutta tarvitaan 1 8mm lenkki tässä. Sitten koitetaan ottaa mahdollisimman hyvin tää letku tonne. Tää voi olla pientä tappelua tää letkun saanti sinne, mutta se sinne menee. En osaa sanoa minkä kokoista letkua tässä pitäisi olla, kun ei enää mitään muistikuvaa, mutta tuo kanneapa nyt tuolta. En oo vielä. Tää pitää myös sitten avata tosta noin. Avataan nippa. Sitten painetaan sisään sitä nestettä. Nyt se menee sinne ja otatte tuotua yli.
Tulee. Vielä vähän pojat. No niin, ehkä siinä on hyvä. Suljet sä. Sitä nippa kiinni. Joo. Ja ruuvikaan kiinni.